Seinäjokeen, ihan kohta ollaan perillä. Ja kattokaa, aurinko paistaa. Ai että. Moro! Hei, nyt ollaan saavuttu Seinäjoelle. Provinssirokki, ihan huikeeta. Kattokaa, aurinko paistaa, voi olla sen mahtavampaa. Ja niinku huomaatte, ei olla ainoata. Täällä on hullun jengi. Kattokaa, miten paljon telttoja tuolla. En malta oottaa, että pääsen tonne alueelle. Käydään tsekkaa, mitä siellä tapahtuu. Yes, hei kiitos. Nyt mä lähden jakaa vähän proteiinipatukkaa. Hei, täällä on hyvän näköinen seura. Terve! Maistuuko teille proteiinipatukat? Totta kai! Yes. Saatko sitä ilmasta? Saat tosta. Jee, saanko mun kaverillekin jo istuu tuolla? Tossa. Mä heitän tonne teidän telttaan vielä yhden. No sinä haluat, että sähän saat. Mitä makua? Tässä on maapähkinä voi pannukan, kun taisit keksiä. Mä haluan keksiä. Se on munkin läppäri. Oh yeah. Ketä olette tullut siikaa? Ketä olette tullut kattoo tänne? Kattoo tänään? Tai koko festareina? Blogimolli ja Rammstein ja Five Finger Death Punch ja... Niin. Mones kerta tää kun te ootte provinssissa? Siis tää on itse asiassa ensimmäinen. Joo. Teekö mä oon ollut täällä 5 kertaa, ei kun 4 kertaa, mutta mä oon ollut viimeksi täällä 20. Niin on, mäkin. Noniin, hei, nyt tuolla takana on menossa kuppipeli ja mä lupaan palkita voittajat jopa paidalla ja jopa lippiksellä. Siinä on tytöt vastaan pojat, katsotaan kumpi voittaa. Nyt mä joudun ylittää pahimman mun pelkoja, mä menen maailmanpyörään. Mä vihaan korkeita paikkoja. Mä menisin enemmän benchhyppyyn, mutta mä menen maailmanpyörään. Tuo on ahistavin siitä, kun siellä ollaan ja lillutaan tuolla yläilmassa. Benchissä on se, että sun pitää hypätä alas, nopeasti alas. Tuolta ei pääse nopeasti alas. Yskistelen itseskes. Sorry.